No meillä on tosiaan tavallaan showtoimassa kameraa ja en tiedä... Ootko säkin nähnyt nyt Lordia, kun sä kuulit sitä silloin kuukausi sitten? Ootko sä nähnyt sitä vielä? Sä oot myös ohjannut meidän Suomen Euroviisuja, jotka lähti veneessä tavallaan, kun olisi jotenkin spektaakkelia. Kuuluuko sinä filmiä Lordia? Maarat, mä en oo ikin tiputtanut, se on Ellu ja Kato nyt totakin tyyliä, mitä se on äiti. Ei hirveästi suoraan sanottuna millään tavalla. Totta kai Niin äiti meni. kameroita ja... Elsi soitti mulle äsken ja sanoi, että hän ottaa itselle hiljasta aikaa. Mitä sä teet koko aina? Se istuu tässä. It's recording. Ja ehkä ne jostain tykkää. Se tipahtaa päin. Sitä tehdä sitten. On jotain, mitä on joutunut nyt opettelemaan erityisesti just näitä hommia varten. Lukas, osaat... Vois sä seiso päällä sinne tuolin päälle, Jouko? Voit sä se mennä seiso Ode päällä Lordi. siihen, Jouko? Ja tää on se Lordi, joka voitti viime vuonna. Tää on siis suomalainen. Eikä Marssilla. Lukas, osaat sä kävellä ympyrässä? Kai se peri ympäri vähän. Ei se kuulu. Lukas! Itse asiassa mun ei... Pyörit sä ympäri? Täällä. Kyllä se enemmän tai myöhemmin.